No niin, sitten ollaan saavuttu Kauhaneva Pohjankankaan kansallispuisto. Menikö oikein? Kyllä se taisi mennä. No niin, semmoisen vähän kosteemmat kelit ja ei mitään, päästään testaamaan uutta telttaa. Toivottavasti tulee oikein ryminä vettä, niin tulee hyvä yö, saa raikkaa silmässä nukkuu ja nautti. Ja nyt nää on siinä, missä pitääkin. Homma toimii. Ja muutenkin kuorivaatteet ready, mutta nyt ei kyllä tule yhtään vettä. Joo, tässä tänään tämmönen tässä kansallispuistos 5 kilsan lenkki. Vedetään tää pikkunen ympyrä, nukutaan täällä. Ja sit huomenna siirrytään Lauhanvuoren kansallispuisto. Se on tossa aika lähellä, 20-30 kilsaa joku semmonen matkaa. Ja siellä sit toi noin, otetaan semmonen 16 kilsaa jakotti. Ja nyt on, no itse asiassa tänään piti tuulla niinku kovimmillaan 9 metriä sekunnissa. Tää on ihan tyyni. Et tuulesta ei oo kyllä ongelmaa tällä hetkellä yhtään. Nyt, onko tuolla joku järvi on? Mikä toi vaale on? Kuin se noin korkealta, että se outo. Niin se oli järvi, mut siinä heitti toi noin tuommoista pientä sumutihkuu tuossa pinnan päältä, siksi se näytti niin oudolta. Me mennään ottaa suihkuun. Hienon näköinen. Ylös. Siellä on tää grillikatos. Ja tästä me, täällä on ihan hiitosti tilaa, niin pistetään teltta tähän näin. Siinä on mun uusi pötkylä. On kyllä pieni. Taittuu miten haluaa ja kevyt. Eli Hilleberg Anaris. Tää oli vaellussauvoilla pystytettävä. Tämä mä just halusin. Tää vaikuttaa niin kuin todella hyvää. Katsotaan sitten, kun on pystyssä ja yö nukuttu. On vasta toka yö tässä. Siinä se on. Nyt se on kiinnitetty tolle maahan asti. Ihan hyvä. Sitten vähän grillailemaan samuskan. Sitten noin vuoden eka vihikset. Kaikki muut tunsi sen jostain, että joku ollut. Ja olisi yleensä. Hyvää huomenta. Joo, teltta piti vettä. Hemmetin hyvä. Telttarevy tulee myöhemmin. Joo, katsotaan, että onko sun niin märät, kun minä olen tuohon kankaaseen kiinni. Se oli ehkä virhe. -3. Makupussi ei ole ollenkaan liioittelu. On siis ihan hiton lämmin, mutta on hyvä. Ai että. Kyllä kannattaa olla tämmönen makupussi, vaikka ehkä kävi vaan +4. Niin kuin kylmimmillään. Nyt on niin hyvä olla, että tosi hyvä. 2 mahtuu hyvin nukkumaan. 1 semmonen juttu. Mä näin kyllä... Nukuin ihan hito hyvin, mut näin kyllä kunnon painajaiset. Molemmat liittyy retkeilyyn. Vähän silleen hauska. Toisessa painajaisessa mä olin lintutornissa, mehän käytiin siellä tornissa. Mä olin sen samantyylisessä tornissa siellä ylhäällä ja tuuli niin paljon, että se heilui ja sit mä vaan katsoin alas, kun se pettää. Mä rojahdin sit lintutornin kanssa huipult alas ja tulin todella smoothisti, selvisin siitä helposti. Ja sit toisessa painajaisessa toi joku saakeli, mä olin meidän
kotipihalla telttailemassa. Joku oikein random porukka tulee tuhoamaan kaikkea golfmailoilla tyyliin autoa ja ikkunoja ja kaikkea. Sitten mä kävin hakemaan toi noin nopea hauliko ja ajoin ne pois ja jahtasin niitä. Molemmat liittyi kuitenkin retkeilyyn. Mielenkiintoista. Hyvin tänne menee pari henkeä. Siellä kamat ja mä pääsen tosta vessaan, kun kaveri nukkuu ja toisen kamat siellä, niin se menee oikein nätisti. Telttakin pysyy pystyssä. Jahas, sitten ollaan Lauhanvuoren kansallispuistossa. Seuraava päivä, yö nukuttu hyvin, semmonen 7-8 tuntia melkein putkeen ja just tsekattiin, että nämä muurahaispesät on puiden eteläpuolella kompassista. Semmonen siihen väliin info. Joo, nyt lähdettiin tähän vihreä se reitti, 16 kilsaa pitäisi olla ympyräreitti. Tossa järven reunalla hiukan tuuli, nyt on taas ihan tyyni. Yöllä sato, täällä on pohja märkä, mutta se ei enää mitään haittaa, kun kävelee. Alkaa lämmin tulee olla vauhti päällä, kun nyt on rinkka on kevyin niin tähän asti ikinä, kun voi jättää auton, makubussit ja teltat. Päivä reissu vaan tän ympäri enää ja sitten takaisin saunomaan ja ottaa vähän konjakkiä. Voisi kyllä alkaa sitä jallupulloa kantaa itsekin tällaisen reissun mukaan. Vähän jotenkin maistuisi, kun on tämmönen hiukan kolee keli, niin tekisi kyllä terää. Saavutaan seuraavalla tornilla. Onko tää se mun painajaistorni, mistä mä näin unta? Nyt tulee kyllä paha, kun mä näin, että tommonen kaatuu mun unis. Ei saakeli. Tää on korkeampi. Näyttää ihan jykevältä. Joo. Niin, seuraava tornihuippu. Ja unes tollaset tolpat lähti sit irti. Vai vaierit. Morjes. Ussuri. Tähän ihan. No nyt tuule. Komia. Korkea. Puiden lahtua yläpuolella. Näinhän se meni. Ei nyt pystynytkään katsoa ylös, näkeekö sieltä. No niin, sit ois saas jotain mozzarella-pastaa tulos. Siellä on kikherneet messis. Niin. Semmosta sapuskaa. Taas on lämmitetty, niin vois tietenkin pitää vähän ummessa, ettei kaikki lämpö karkaa, kun vielä valmistuu. Sit mulla on tässä vitamiinipurkissa niin proteiinia. Nyt kun mä saan kenttäpullon tyhjäksi, niin heitetään sinne protskut ja sekoitellaan. Tikka. Kipytikka. Nyt se meni puun taakse. Siellä. Kaveri. Tuli morottaa. Komeet värit. Ei näy kamerassa niin hienosti. Tässä kun itse safkaa. Siinä on kauhalammi. Vedettiin eväät. Sitten jatketaan vähän keksiä siellä protskuun. Joo, me tosiaan onnistuttiin jo eksymään kerran. Kyllä me aika sankareja ollaan. Tai eksymään. Otettiin vähän omaa reittiä. No nyt on taas vähän omaa reittiä. Mitä hemmettiin. No, joo. Niin, ottaa omaa reittiä. Niin tultiin vähän eristä kohtaa, mitä luultiin. Oltiin kyllä kartat ihan ulko. Ei kai siinä. Me kartoitetaan näitä polkuja muita varten. Tulee lämmin, kun aurinko paistelee. Kapeet geobike-polkuun menneet. Voimalinjat. Helppo kulkuista polkua. Täällähän menisi vaikka auto. Hyvä keli. No niin, nyt mä haluan taas kertoa reittisuunnitelmaa, koska
Sitten tästä voi joku oppia ja miettiä, miten tekee reittiä, ja sitten siitä, että no, maa sankari eksymään, mutta se, että niin kuin tietää, mitä siellä tulee, niin nämä on ihan mielenkiintoisia juttuja. Eli me saavuttiin Spitaalijärven parkkipaikalla, tänne näin, jos näkyy hiiri tuossa noin. Joo. Niin, alkuperäinen tavoite taas oli, mä ajattelin, että ottaa ulkokehään ja kiertää tämmöisen näin ympyrän. Jotenkin aina se ulkokehä houkuttelee, että miksi mennä tuolta sisältä. Mutta okei, sitten heti aluksi onneksi tajuttiin, että tämä merkki osoittaa tonne. Mä jotenkin ajattelin, kun se on tässä näin terassikierroksen päällä, mutta se osoittikin tonne, niin tuolla on se lintutorni. No mä halusin nähdä sen niin. Me sitten otettiin toi noitten yhteen ja polkuja mentiin tohon noin. No, sitten ton jälkeen, miten se sitten toi meni? Niin sitten, kun me lähdettiin tosta lintutornilta jatkamaan, niin hommahan meni sitten silleen, että nähtiin vihreä neliö, kun tähän asti kaikki oli ollut vihreä ympyrämerkkejä. Vihreä neliö, niin se tarkoittikin tätä vihreät pallurapolkua. No mä mietinkin, että miksi siellä on myös liilaa. Ei siinä ollut liilaata. Niin jo, siinä oli sitä pelkkää vihreä neliö, kun se oli noiden molempien reitti mun mielestä. Niin, no seurattiin sitten. Aat osa se näkyykin, mutta rantapolku lukee, että osa on vihreä neliö. Ja tuolla on vihreä ympyrä. No siis on isolla kartalla tosi selkeä. Ok. Niin, no seurattiin sitä ja no tajuttiin sitten tässä näin jossain, että tämä onkin liilaa ja me lähdettiin eri suuntaan, kun piti lähteä siis sitten tätä vihreät ja vetää tänne näin, käydä kaivolammille ja vetää toi kierros, eikä mennä tosta noin. No oltiin sitten toi noin päädytty johonkin tähän näin ja mietittiin, että mennään hei eteenpäin ja tossa näkyy tommonen polku, niin mehän kierretään vaan hiukan ja saadaan niinku koko lenkki, kun mennään tuommoista polkua tuosta noin, ja sitten me päädytään tolle suoralle tuossa noin, niin tämähän on aika selkeä. No, sitten sieltä tuli polku, me lähdettiin vasempaa, ja poistuttiin tuolta noin. Ja sitten me ajateltiin, että me kävellään tätä näin, ja sitten jossain kohtaa tuli oikealle menevä, ja semmoinen just aivan täysin suora polku. Siinä ei ollut, siinä oli niinku melkein ajoväylä semmoinen mönkkärinäköinen, että keskellä vähän sammalt ja sivuilla hiakat, niin se näytti just siltä, että sinne voi jatkaa, ja se on just tää, se oli ihan samanlainen suora, mutta siinä ei ollut mitään merkkiä. Mä ajattelin sitten, että onko se sitten vaan silleen, että kun se on suora, niin se on niin yksinkertainen, että ei ole edes merkattu puita. No, todellisuudessa me ei varmaan edes oltu tällä, tai siis sitä polkua ainakaan, mihin me sitten käännyttiin, sitä ei oltu merkattu. Et jos me tällä oltiin, se on ehkä totta. Me oltiin ehkä kävelty johonkin toho, veikkaisin. Ja tästä lähti samalla hiukan tonne viistoon polkuun, mitä ei ollut merkattu. Ja me sitä sitten käveltiin. Se ei ollut edes varmaan toi mun mielestä, kun se oli varmaan jossain tässä, ettei edes merkattu. Mutta niin selkeä polku kuin olla ja voi, mikä on jännä, ettei ole tähän merkattu. Ja me päädyttiin sitten tänne näin ja täällä näin mietitään, että kumpaan suuntaan pitäisi mennä. No sitten tulee parit ihmiset ja kysytään, että miss ollaan, koska mehän ihmeteltiin täällä näin näitä merkkejä, kun toiseen suuntaan, kun tuolla noin oli, meidän piti olla tuolla, eli olisi pitänyt nähdä liilaa toiseen suuntaan ja toiseen suuntaan sitten vihreät vähintään, niin tuolla noin, mä en muista, miten ne merkit meni, mutta me saavuttiin tuohon, oltiin se, näin nyt tässä mä ollenkaan siihen, mitä me ollaan kävelty. Joo, no niin kysyttiin niiltä, että missä me ollaan, näytettiin, että olemme tässä. Ja ne oli silleen, nekin todella hämmentynyt, ei ne oikein sitten, no, niillä oli niin selkeä polku, että ei ne ollut karttaa kattonut. Ja no, ei nekään sitten, kyllä ne sanoivat, hei mielestä he tulee jostain täältä näin, että oltaisiko me tässä näin, ne sanoivat. Ja mä olin, ei voida olla, kun me ollaan tuolla, niin miten me voidaan olla tossa, mutta näyttää kyllä loudolta. Ja sitten silleen just, että kun piti, jos oltaisiin oltu tuolla, olisi pitänyt lähteä oikein, että päästään kaivolammille. No oltiin tossa ja todettiin, kun nekin oli menossa kaivolammilta jotain, niin, että lähdetään nyt vasempaan sitten, että kai me jotenkin ollaan eksitty tänne näin. Ja lähdettiin kävelemään vasempaan ja sitten me löydettiin kaivolammille. Mutta siellä sitten vedettiin eväät. Se oli kyllä niinku taas semmoinen, että aika mielenkiintoinen. Jouduttiin siis hiukan kävelemään edestakaisin ja sitten tosta
toi, ja jopa ehkä vähän oikasti, että ei tullut ehkä sitä ihan 16 kilsaa sitten, kun menettiin jostain tuolta, mutta siinä meni aikaa sitten vähintään tuon lenkin verran. Mutta semmoiset, että muuten se oli aika haipakkaa meno. Tuommoisen halusin kertoa. Joo, ja tässä editoidessa, niin toi, tosiaan mulla oli kompassi mukaan ja mä opettelen nyt kompassia käyttämään, niin mä siinäkin katsoin, että ihan näytti, että se menisi samaan suuntaan. No, en mä osaa vielä sitä sit vissiin ihan niin hirveän hyvin lukea. Mut, koska mä oon kova eksymään, mulla on tosiaan suunnitelmissa, mulla on nyt Arduino kunnon elektroniikkaprojekti, mun pitää liittää elektroniikka ja sähkö mun retki, niin mä oon saanut jo toimimaan, mulla on ihan pieni se OLED-näyttö, mihin tulee koordinaatit. Se lähettää mulle, siinä on GPS-moduuli, lähettää mulle koordinaatit, missä mä oon. Ja siitä mä aion sit myös tehdä sille, että mä pystyn syöttämään toiset koordinaatit ja katsoa sit sitä matkaa ja toivottavasti myös suuntaa. Se olisi niinku vielä tavoitteen. Mutta tällä hetkellä noin ominaisesti toimii aika hyvin. Siitä pitäisi riittää akku tosi pitkään, koska ne kuluttaa tosi vähän. Sitten mä tein sillä 3D-koteloa ja jotenkin sään kestävän toivottavasti. Niin, niin siitä tulee jännää, kun mä alan suunnistamaan mun omalla. Sitä nyt sitten kutsuisikaan pieni home automation kannettava semmoinen, niin sitten tulee retki automation. Kyllä se saa vielä jonkun hyvän nimen. Ja siitä tulee video sen kasaamisesta ja reissusta sen kanssa. Jos siitä nyt, no mä en täysin, no ihan sama, jatketaan. Moikka!